Nätisti. Mä en tiedä yhtään. Tuo on kauhean jännittävää. Tuo on Duken puolisisko tämä Sara. Tosi Kyllä sama isä vai en? Isä. Näetkö sä mitä se sai äsken siitä idealista? Mä tuijotan vaan tätä kameraa. Mä voitte. Ei vielä. Kai tämä vanhempikin tukee. On jo, tää on 5. Musta näkit. Joo. Lähden katsomaan näkyykö niitä, kun olisi kiva nähdä. Tai onko ne näistä? Niinpä. Muistatko tässä jossakin? Ei vaan muuten sanot, sillä ainakin on vasta... Kello on vasta 11. Niin. Onko niillä vasta Se sanoo, että silloin tauon jälkeen vasta. Joo.